Aivoriihityökaluista lähinnä tämmöisen ryhmätyöskentelyn välineenä, eli siellä oli ehdotettu tämmöistä työkaluvaihtoehdon esittelyä, koska teillä on varmasti semmoista sisältöä, että työstätte ryhmässä ja ideoitte porukalla uusia juttuja tai soveltamista ynnä muuta. Ja tämä aivoriihityökalujen käyttö on yksi hyvä ideoinnin väline muun muassa. Aikaisemmin käytettiin esimerkiksi jotain Post-it-lappusovelluksia perinteisissä, kun oltiin samassa tilassa ideoimassa, mutta myöhemmin sitten nämä sähköiset välineet on korvannut senkin työskentelytavan. Ja tässä on esimerkkejä, mulla mitä aion tänään käydä, niin on tämmöinen Answer Garden sanapilvijuttu. Sitten on tämmöinen Today's Meet, joka on vähän tämmöinen chattityyppinen palvelu, näette sitten tarkemmin. Ja sitten on tämmöinen Padlet sanapilvipalvelu verrattavissa oleva palvelu, mutta on huomattavasti monipuolisempia visuaalisia ominaisuuksia sisältävä. Eli siellä on sitten laajemmat ominaisuudet, jos ei nämä perinteiset kirjalliset sanaideoinnit riitä. Tai niiden rajoitteet tulee vastaan. Ja mitä itse nousi ajatuksia, että miten näitä aivoriihityökaluja voitaisiin verkostotyöskentelyssä käyttää, niin tietysti yhteisen ideoinnin välineenä. Eli itse olen käyttänyt esimerkiksi hankeidean työstämiseen ja jalostamiseen. Tässä nyt on ollut näitä digihankkeita monenlaisia, niin on voitu kerätä ajatuksia ja sitten palautetta myöskin jo suunnitteilla olevista asioista, joita on yhdessä haluttu jalostaa eteenpäin. Eli sitten niitä voi kommentoida ja saadaan kerättyä sillä kautta palautetta. Tai missä tahansa palautteen keräämisen välineenä voitaisiin käyttää yleisesti. Keskustelun avaamisessa, esimerkiksi tilaisuuksissa voidaan kysyä yleisöltä, että mistä asiasta haluaisitte erityisesti nyt keskusteltavan, niin sitten voitaisiin tuossa käyttää hyödyksi näitä työkaluja. Ja kuten tulette näkemään, niin nämä on pikkusen erityyppisiä nämä 3, mitä mä oon tähän valinnut, niin niistä saa sitten vähän erilaisia mahdollisuuksia myöskin irti. Ja kaikissa on hieman omat juttunsa, että miten sovelletaan. Sitten tietysti mikä mulla tuli mielessäni opetuspuolella, mutta miksei tässä teidän verkostotoiminnankin puolella niin ryhmäytymiseen voidaan käyttää. Ja sitten esimerkiksi äänestyksen työvälineenä voitaisiin käyttää tämmöisiä työkaluja. Vähän riippuen aina, että mitä työkalua käyttää. Ja ensimmäisenä nyt on tämmöinen Answer Garden-palvelu, eli näette tuossa alla esimerkin, minkä tyyppinen sanapilvi tulee. Eli tämä on ilmainen työkalu. Tässä on myös mobiiliapsi saatavana, eli voi käyttää tietokoneella selaimen kautta tai ladata mobiililaitteelle applikaation, jonka avulla käyttää. Ja tämä toimintaperiaate on niin kuin sellainen, että kun mä teen tämmöisen sanapilvipaikan, mä asetan porukalle kysymyksen ja he voi käydä kirjoittamassa tietyssä huoneessa tai osoitteessa kommentteja sinne, vinkkejä, niin kuin tässä nyt esimerkiksi on tämä alla oleva sanapilvi-esimerkki kuvana tuotu. Tämä on ilmainen, helppokäyttöinen, eikä vaadi rekisteröitymistä. Eli siinä mielessä harvinainen palvelu, että ei tarvitse rekisteröityä lainkaan tänne palveluun. Eli ihan ilman tunnuksia pääsee tekemään tämmöisen. Sitten siinä niin kuin huomaatte, niin palvelu kyllä kysyy sen sanapilven luojalta sähköpostiin ja jonkun avaimen, joka on kertakäyttöinen periaatteessa, eli kuuluu vain tähän sanapilveen, niin sen takia, että jos sinne tulee vaikka epäasiallista sisältöä tai se pilvi halutaan sulkea tai jotain muuta, niin pääsee muokkaamaan sitä jälkeenpäin. Mutta muuten näitä tunnuksia ei tarvitse, eikä tänne tarvitse rekisteröityä. Ja helppo tämmöinen työkalu tiedon jakamiseen on tämä Answer Garden esimerkkinä. Ja minkälainen palvelu, jos me nyt ajatellaan tuota kyseistä sanapilveä, niin tämähän on tämmöinen palvelu, millä suurikin joukko voi tuottaa sisältöä yhteiseen sanapilveen. Eli tämähän toimii parhaiten, jos meillä on paljon osallistujia, niin voidaan sitten niillä osallistujilta kysyä jotakin ideoita, ajatuksia, mielipiteitä, väittämiä, niin hyvin suurella joukolla saadaan yhteen paikkaan kerättyä
nopeasti sisältö. Tuolla oli chatissa kysymys, että millä nimellä appsin löydän iPhoneista, niin pitäisi olla ihan Answer Garden nimellä löytyä siellä App Storesta tämä sovellus. Eli tämän palvelun nimellä pitäisi löytyä. Ja toimii selaimilla kaikilla laitteilla ilman kirjautumista, koska silloin ei tarvinnut rekisteröityä, niin ei tarvitse myöskään kirjautua mihinkään palveluun, kun lähtee tekemään tällä. Ja mobiiliaplikaatio oli tosiaan saatavilla. No sitten erityisesti nyt jos siinä tuli alussa niitä soveltamisvinkkejä, mutta jos ajatellaan tätä kyseistä palvelua, mihin tämä nimenomainen Answer Garden palvelu soveltus parhaiten, niin Ideonissa, missä voi kommentoida lyhyitä asioita useita kertoja. Eli tässä on semmoisia rajoitteita, että tässä merkkimäärää on vastauksissa rajoitettu. Eli täällä on valittavissa 20-merkkiset tai 40-merkkiset vastaukset tässä palvelussa. Eli tämä on vähän tämmöinen suppeamman tyylisen ideointi tarkoitettu, että halutaan lyhyesti kirjoittaa ajatuksia. Sitten on toisia työkaluja, joissa voidaan pitemmin vastailla ja monipuolisemmin. Eli nuo parhaat ideat, ehkä aivoriivi, ajatusten, toiveiden, odotuksien keruu, mielipiteiden kysyminen, mitä tietää jo ennakkoon. Esimerkiksi testata asioita, osataanko joku asia tai onko joku asia tiedossa. Mutta sitten tämmöinen esimerkki on tullut, että vieraskirjana on käytetty jossakin tapahtumassa. Eli on lyhyesti saanut kirjoittaa jonkun terveisen tapahtuman järjestäjälle tai kysyä palautetta, lyhyt palaute, mitä mieltä olitte kyseisestä tapahtumasta ja niin poispäin. Eli tavallaan teillä on se oma kenttä, missä te toimitte ja pitäisi miettiä, että miten tämmöistä palvelua siellä voi käyttää, jossa on paljon vastaajia ja halutaan lyhyitä vastauksia ytimekkäästi tai palautetta toimintaan. Ja sitten jos tätä käyttää niin kuin internet-selaimella, eli jos teillä on vaikka Internet Exploreri tai Mozilla, Firefox tai Chrome-selain auki, niin se tietokoneen selainikuna pitää päivittää, että saa näkyviin uudet vastaukset. Tarkoitan sitä, että jos meillä on vaikka nyt 50 vastaajaa, joka tällä hetkellä kirjoittelee sinne niitä omia ajatuksia ja ideoita, niin pitää muistaa aina se selaikkuna, painaa refresh tai päivitä nappia tai tietokoneella näppäimistössä löytyy semmoinen nappi kuin F5, niin siitä saa päivitettyä aina selaikkuna. Eli kun sinne tulee uusia vastauksia, niin jotta te saatte nekin näkyviin, niin teidän pitää itse muistaa päivittää se teidän internet-selainikuna. Ja tämä pitäisi testata kaikissa tai toimia kaikissa palveluissa, mutta halusin laittaa tuommoisen nyrkkisäännön, mikä on aina tärkeä muistaa, että jos on joku tämmöinen yleisen palvelun toimivuusongelma, niin pitäisi toista selainohjelmaa testata. Eli jos käyttää vaikka Internet Exploreria, niin sitten kokeilisi sitä Chrome-selainta tai Firefox-selainta vaihtoehtoisesti, että toimiiko palvelu siinä. Nämä on näitä nykyteknologian ongelmia, että aina tulee päivityksiä laitteistojen toimittajille ja kaikille, ja palvelut päivittyy koko ajan, niin siinä kilpajuoksussa, että pysytään mukana, niin pitää muistaa aina testata vähän omatoimisesti eri vaihtoehtoja, mutta kyllä on todella hyvä toimivuus ollut yleisesti, että en ole törmännyt ongelmiin, mutta halusin sen ihan muistutuksena laittaa tuon. Ja sitten jos teillä on johonkin asiaan, mitä kysytte, niin monta vaihtoehtoista ajatusta, vaikka aivoriihessä, niin aina kannattaisi eri vastauksina ja viesteinä kirjoittaa nämä eri ajatukset, koska silloin se toimivuus on parhaimmillaan, että sinne tulee aina lisää otsikoita, eikä tuo yhteen riviin esimerkiksi useampaa vastausta kytkettynä toimeensa. Tämmöinen ajatus siinä toimii hyvin. Nyt pitäisi olla tämmöinen nettisivu auki ja tämä on sen palvelun osoite, eli answergarden.ch ja näkyy siellä mun esityksessäkin tuo osoite. Ja laitan teille vielä tuohon ylös. Eli
täällä näkyykin, että tämä on iPadille saatavana. Eli jos joku yrittää pelkästään puhelimelle ladata, niin pitäisi osata sitten katsoa sieltä App Storesta myös padille sopivat sovellukset. Ja niinkin yksinkertainen kun lähden luomaan tätä uutta sanapilvipalvelua, niin täällä yläkulmassa on plusmerkki, mistä lähdetään luomaan uusi tämmöinen sanapilvi. Ja tulee tämmöinen luonti-ikkuna, missä on erilaisia vaihtoehtoja. Ja tässä ensimmäisenä kirjoitetaan otsikko tälle sanapilvelle. Otsikko tarkoittaa käytännössä sitä, että tähän kannattaa kirjoittaa se asia tai kysymys, mitä te sillä pilvellä haluatte kysyä. Eli jos mä haluan teiltä vaikka kysyä, että miten voisit hyödyntää palvelua omassa työssäsi? Niin tämä on nyt se kysymys, mikä me asetetaan tähän, tällä kertaa tähän sanapilveen. Sitten tässä on valittavana 4 tai asetusvaihtoehtoa. Brainstorm on se yleisin, eli se on tämmöinen aivoriihityömenetelmä. Tämä tarkoittaa sitä, että jos meillä on iso porukka ja he vastailee niitä ajatuksia, niin tällä vaihtoehdolla pystyy saman vastauksen lähettämään useaan kertaan. Eli jos vaikka moni haluaa samaan asiaan kommentoida samalla tavoin, niin tällä Brainstorm-asetuksella se on mahdollista. Kun taas sitten tämä Classroom, eli luokkahuoneasetus, tarkoittaa sitä, että sama vastaus voidaan hyväksyä vain kerran. Sitten on tämä moderaattor-vaihtoehto, ja se tarkoittaa sitä, että kun vastaajat kirjoittaa vaihtoehdon tai sanan sinne sanapilveen, ajatuksen, idean, niin mun pitäisi moderaattorina, eli tämän pilven luojana käydä hyväksymässä se kirjoitettu sana ennen kuin se tulee sinne pilveen näkyviin. Eli mä voin moderoida, eli suodattaa näitä vaihtoehtoja. Sitten on tämä locked, eli lukittu. Ja tarkoittaa sitä, että jos mä tämän käyn muuttamassa, niin sen jälkeen tänne pilveen ei voi enää kirjoittaa uusia vastauksia. Ja erityisesti silloin, jos mä kerään vaikka palautetta jossakin tilaisuudessa tai kerään ajatuksia ja mä ajattelen, että nyt se on se kaikki vastaukset saanut, mitä voidaan ottaa huomioon. Sen jälkeen mä käyn painamassa tämän locked-asetuksen. Tarkoittaa sitä, että se pilvi on olemassa ja näkyvissä, mutta sinne ei voi enää laittaa niitä kommentteja. Mutta käytetään Brainstormia, mikä on se yleisin vaihtoehto. Sitten täällä on vastausten pituus. Tässä palvelussa on vain 2 merkkimäärävaihtoehtoa. Eli voi vastata maksimissaan 20 merkkiä pitkästi tai 40 merkkiä pitkästi. Aina sen yhden kommentin kirjoittaa. Valitsen nyt tuon 40-merkkisen vaihtoehdon. Sitten täällä on admin password, eli nyt mä voin antaa tähän semmoisen kertakäyttöisen salasanan. Kirjoitan tähän. Ja tällä salasanalla mä pääsen muuttamaan täällä pilvessä esimerkiksi tätä lukitusasetusta. Eli voisin muuttaa tämän lukituksi, jos niin haluan. Sitten täällä on tämmöinen muistutus sähköposti, eli tähän kun mä kirjoitan oman sähköpostiosoitteen, niin se lähettää tuon pilveosoitteen salasanan ja käy tämän tiedoksi mun sähköpostiin. Ja kun jälkeenpäin haluan muuttaa tämän pilven asetuksia, niin omalla sähköpostiosoitteella tällä kertakäyttöisellä salasanalla pääsen tekemään vaikka sen lukituksi muuttamisen. En halua palvelusta nyt mitään sähköpostia ja haluanko, että tässä on spam-filteri, että se tekee sen, että esimerkiksi robotit ei voisi kirjoittaa sinne sisältöä. Mutta en ole käyttänyt sitä filtteriä. Se on tämmöinen käytännössä, että se suodattaa englannin kielestä ei-toivottuja sanoja, mitä se voisi ajatella, että ei haluta tämän tyyppisiin ratkaisuihin lisätä. Mutta se tuskin tässä on ongelma. Sitten on tämä julkaisuaika, eli kuinka kauan tämä pilvi on näkyvissä.
vaihtoehto. Ja nyt luon tämän vaihtoehdon tai pilven tässä. Ja näin tämä palvelu on valmis. Nyt tämä palvelukäyttö on mahdollista, eli mä voisin tämän osoitteen jakaa teille ja te voisitte käydä kirjoittamassa tänne sanapilveen kommentteja. Ja se jakaminen voi tapahtua niin, että voi käyttää internet-osoitetta siinä jakamisessa tai sitten QR-koodia esimerkiksi, jos on vaikka mobiililaitteella käyttämässä palvelua, niin QR-koodilla pääsee mobiililaitteella tähän internet-osoitteeseen ja voi kirjoittaa tähän yläkenttään kysymykseen vastaukseen, painaa submit-painiketta, niin se tulee tänne sanapilveen näkyviin. Ja se sanapilvi muodostuu sitä mukaan, kun sinne niitä kommentteja tulee. Eli mulla näkyy tässä tämä kysymys, sitten on vastauskenttä ja maksimimerkkimäärä ja submit, eli lähetä painike. Ja kirjoitan nyt tähän esimerkiksi, että ideointiin ja painan submit, eli lähetä. Sitten se lisää tänne näitä kommentteja. Ja nyt niin kuin huomaatte, kun mä lähetin, niin tämä päivittyi tämä sanapilvi, niin tulee näkyviin tänne näitä teidän kirjoittamia kommentteja. Ja nyt kun mä selainikkunaa päivitän, eli jos käytätte Internet Exploreria, niin täällä osoiterivin päässä esimerkiksi näkyy teillä tuo päivitä painike, se on tuommoinen kiekura ja nuoli, tai sitten painatte näppäimistöstä F5-painiketta, niin saatte näkyviin tämän päivitetyn sivuston. Sinnehän niitä kommentteja tulee kivasti. Joo. Ja tämä pilvi on nyt olemassa, eli voitte sitä käydä katsomassa sitten myöhemminkin, jos haluatte. Mutta tosi yksinkertainen palvelu, voi helposti jakaa tietoa ja tehdä tämmöistä yhteistä ideointia, kerätä palautetta. Esimerkiksi itse olen henkilöstön tapaamisissa käyttänyt tähän, että porukka on saanut kirjoittaa kommentteja tilaisuuden aikana, että mistä halutaan keskustella tarkemmin tai ideoita tai yhteistä keskustelua, niin kyllä se aktivoi varsinkin tapahtumissa niin mukavasti osallistumaan. Ja nyt kun minä olen kirjautunut tänne palveluun, niin mulla näkyy tässä nämä painikkeet tässä alhaalla, eli täällä on share, jako. Mä voisin somepalveluissa vaikka jakaa tämän sanapilven, eksportoida sen Twitteriin, johonkin muihin palveluihin, tai tallentaa kuvana täältä. Täällä on download image vaihtoehto, eli saadaan kuva tallennuksena. Ja sitten on tietoja tästä sanapilvestä seuraavassa painikkeessa, eli milloin se on luotu ja mikä moodi on päällä. QR-välilehdestä saa suoraan QR-koodin. Eli tämän voi tallentaa kuvana tämän QR-koodin tai esittää porukalle, jotka voi mobiililaitteella lukea ja mennä tänne kirjoittaa kommentteja. Tai sitten vaihtoehtoisesti käyttää tätä osoitetta. Jos teillä on se Answer Garden appsi, mobiiliaplikaatio ladattu mobiililaitteeseen, niin siinä ohjelma kysyy aina huoneen numeroa, niin se on tämä numero, mikä on tässä osoitteen perässä tämä loppuosa. Eli tosi yksinkertainen palvelu, mutta voi monesti toimia todella hyvin semmoisena keskustelun avaajana. Tuosta Answer Gardenista vielä muistutuksena tämä, eli tämmöinen internet-osoite kuin answergarden.ch on se palvelun osoite, missä se palvelu sijaitsee, ja sieltä pääsee tekemään näitä sanapilviä.